Kun on sellainen tunne, että poliisin vanha tuttu saattaa tehdä jotain tyhmää, niin me kutsutaan tänne etukäteen käymään ja sanotaan, että älä nyt hyvää mies. Ai, että minä olen poliisin vanha tuttu. Minä olen liikemies. Pasi, jos sinä ja minä oltaisiin naisin, niin meidän kuukautiset olisi synkassa. Nyt Sipoon kunta aikoo rakentaa golfkentän ja siitä on kilpailutus. Minä voitan sen kentän, jos ette rötöstele. Miten? Eihän sulla ole yhtään ystävää valtuustossa. Kuka sen sulle haluaa antaa? Homma itelles juristi. Miksi sä sait potkut? Lahjoin todistajan ja autoin asiakasta veronkierrossa. Tänkö takia sut aina palkataan? Ja erotetaan, mutta surraa sitä sitten, kun sen aika tulee. Tää tulee päättymään hyvin. Veikkauksia. Joku joutuu vankilaan, mutta ei syyllinen. Kunta ajautuu sisällissodan partaalle. Joku haudataan elävältä. Voi mennä riitelyksi. No riitelyksi niillä menee kaikki. Kaukettava väite! Te olette totaalisessa kusessa. Paha tilanne. Ja mitä silloin tulee aina mieleen? Että lähden ratkaisemaan sitä. Te olette farsi! Ja mitä siitä aina seuraa? Pahennan sitä. Hyvä, Pasi. Nyt skarppa. Ja nyt painukaa helvettiin minun pulmani toimistostani.